1, 2, aja. Lähtö hyväksytään. 5 Mozart Mätsä sortuu laukalle. Samoin laukkaa 8 Elvis Exceptional ja laukkaa heti perään uudelleen. Johtopaikalle kiihdyttää 1 Hotshot Rapidash. Siitä ottaa selän eteensä 2 Macho Match. Pari mittaa kaulaa siellä 3 Rimbey Wilmore ja tämän viereltä laukkaa lennokkaasti lähtenyt 11 Kanttina VV. Takasuoralle ja letkassa 4. sisärataa pitkin 4 Laurilassa Johnny, 5. sisälle 7 Arctic Fun, tämän vierellä vasta ensimmäinen toisen radan hevonen, joka on 13 Sahara Maniac, ensimmäinen puolikas 19.5. Sahara Maniac lähtee etenemään toista rataa kohti kärkeä, perässään 6 Even Johnny, joka täydentää sisärataa 6. juoksevaa numerolla 10 kilpailevaa Stone Isle Kidamma. Samassa pääjoukkoon revittävät vauhdin ollessa maltillista mukaan myöskin 5 Mozart Match ja 11 Kanttina VV. Kohti etusuoraa tullaan helteisen ehtoon 5. lähdössä ja 2 Macho Match on noussut toiselle. Numeron 1 Hotshot Rapidash rinnalle. Näin keulahevosen kantaan etenee 3 Rimbey Wilmore 1000 metriä täyteen ajassa 20.0. Toinen ulkona 13 Sahara Maniac, 3. parin muodostavat 4 Laurilas Johnny, 6 Even Johnny ja seuraavat 10 Stone Isle Kidamma ja toiselle noussut 7 Arctic Fun. Viimeinen eli 5 sisällä 5 Mozart Mätsä, tuntumassaan toinen alkumatkasta laukannut hevonen 11 Kanttina VV ja nyt laukkaa johtavan takaa 3 Rimbey Wilmore. Laukka jatkuu tukalassa paikassa edelleen, kun vauhti kiihtyy ja kärkipari tekee rakua muihin. 3. kohoaa 6 Even Johnny, 3. 500 aikaan 15.5 hylätään 3 Rimbey Wilmore, Timo Stenman, syynä on pitkä laukka. Välejään selvittelevät 1 Hotshot Rapidash, Hannu Torvinen ja 2 Macho Match, Santtu Raitala. Rakoa sisäkautta sijalle 3, 4 Laurilas Johnny ja Viktor Björkrut, kun kohti maalisuoraa tullaan. 1 Hotshot Rapidash kärjessä, 2 Macho Match tulee tuntumassa, mutta ei ainakaan vielä ole saanut otetta. 3. kohti maalia 4 Laurilas Johnny, viimeinen 100 ja 1 Hotshot Rapidash pitää tapahtumatta. Vuoren varmasti kontrollissa. Macho Match, Laurilas Johnny seuraavat. 1 Hotshot Rapidash. Viimeiset 500 metriä 11.0. 6. lähtö esittelyyn on aikaa 11 minuuttia. Kyseessä on toinen Ilkka Pohjalainen.